Moikka, minä on Suvi. Minä tulin ohjaa teille kokonaisvaltaisen 30 minuutin kehonhuollon. Se tarvit itsellesi jonkun alustan, mutta ihan olohuonemattokin käy hyvin alustasta. Lähdetään tekemään. Aloitetaan seisten. Ota oikealla jalalla askel sivulle ja lähde kallistaa oikealla kädellä tonne pitkälle. Vielä muutama sekunti ja rauhallisesti palauta käsi ja jalka. Tehdään samaa toiselle puolelle. Eli vasen jalka etukautta yli ja taivutus. Vielä pieni hetki ja rauhallinen palautus. Ja vielä mennään 1 kerta molemmille puolille näin. Ja viimeiset sekunnit ja rauhallinen palautus. Ja vielä mennään. Työnnät niin pitkälle, kun saat työnnetty kättä. Hyvä. Seuraavaksi otetaan keuhkot täyttä ilmaa ja tehdään sama juttu keuhkot täynnä. Eli ja sieltä taivutus. Pidätä hengitystä. Ja palauta. Taas keuhko täyttä ilmaa. Ja venytä. Pidä hengitys. Ja palauta. Ja vielä mennään 1 kerran molemmille puolille. Ja palautus. Ja vielä kerran keuhkot täyttä ilmaa. Ja venytä. Pidä hengitys. Ja palauta. Hyvä. Seuraava liike kissa, lehmä seisten. Ota polvien yläpuolelta kiinni ja lähde täältä ensiksi pyöristämään selkää, jonka jälkeen notkista katse kohoaa kohti kattoa, häntä nousee myös kattoa kohti ja täällä häntä menee koipien väliin, leuka menee rintaan, lavat erkannee toisistaan. Ja siellä voit tehdä tätä nyt omassa tahdissa. Voit tehdä vähän rauhallisemmin. Tai vähän nopeammalla liikkeellä. Mikä susta tuntuu tänään hyvältä? Ja voit laittaa vaikka silmät kiinni ja tunnustella sitä kehoa, miltä se tänään tuntuu. Vielä muutama toisto. Ja viimeinen notkistus. Ja hyvä, rauhallisesti pyörällä selällä sieltä ylös. Ota sitten leveä haara ja lähde taivuttaa toisen jalan puolelle. Täällä tunnet takareiden venytyksen. Ollaan ihan pieni hetki täällä. Hengittelet rauhassa. Kävele käsillä keskelle. Ja nyt saisit tuntea tuolla sisäreisissä venytystä. Jos ei tunnu, niin levennä vähän asentoa, niin jospa sit alkas tuntumaan. Semmonen mukava pieni venytys. Ei kovaa kipua. Lähennä jalkoja, jos tuntuu liikaa. Ja voit nousta sieltä myös pikkusen ylöspäin, jos on liian kova venytys täällä, kädet maassa.
Siirry sitten toisen jalan puolelle, saat toisen takareiden venymään. Kävele rauhallisesti keskelle. Pieni hetki täällä. Ja vielä mennään toisen jalan puolelle. Kävele keskelle. Ja vielä kerta toisen jalan puolelle. Pieni hetki täällä. Ja kävele rauhallisesti vielä keskelle. Ja täältä lähdetään sitten nostamaan toista kättä kohti kattoa. Ja muista, että se voi tulla vähän ylemmäs, jos tuntuu liian kova venytys ihan täällä alhaalla asti. Mutta tarkoituksena olisi nyt viedä käsi kohti kattoa, rauhallinen palautus ja toinen puoli. Ja pyri saamaan semmoinen suora linja sormenpäistä sormenpäihin. Ja rauhalliset liikkeet, ei ole kiire minnekään. Tehdään vielä kerta molemmille käsille. Ja sitten kun oot saanut tehty, niin sitten saisit tulla A-venytykseen. Eli tuot pikkusen jalkoja taaksepäin. Selkä on siellä suorana, pää käsien välissä. Ja ollaan tässä pieni hetki. Lähdetään sieltä vielä vähän avaamaan pohkeita, eli pumppaile jalkapohjia kohti alustaa. Ja sit saisit rauhallisesti lähteä sieltä kävelemään kohti käsiä. Pieni hetki vielä täällä. Ylävartalo saa olla rentona ja kädet rentona. Ja rauhallisesti nikamalta lähde nostaa. Kädet roikkuu, pää roikkuu. Ja kun pääset sinne ylös, niin pyöräytä kädet vielä takakautta sieltä. Ja vielä toinen pyöräytys. Ja vielä mennään kolmas pyöräytys. Ja hyvä. Sitten sä saisit asettautua täältä sellaisen asentoon, että laitat toisen jalan koukkuun tuohon eteen ja toinen jalka on suorana takana. Ja tää voi jo riittää sinulle, jos kauheasti kiristää sieltä lantio- ja pakara-alueelta. Mutta voit tulla myös tänne ihan kyynärnoijaan. Ja tällä jalan asennolla sä saat säädettyä sitä venytyksen voimakkuutta. Ja täällä tehdään sitten semmoista pientä keinuttelua puolelta toiselle. Ja muista hengittää. Annat hengityksen kulkea semmoista omaa rauhallista tahtia. Ja aina voit sulkea silmät, jos tuntuu siltä, että se on hyvä juttu nyt. Silmät kun sulkee, niin siinä ehkä voi paremmin vielä tiedostaa niitä kehon tuntemuksia.
Ja lähde rauhassa purkaa asento. Vaiha toinen puoli. Ja hae taas sen oman syvyyden, mikä tuntuu tänään hyvältä. Ja keinuttele puolelta toiselle. Rauhallisin liikkein. Vielä pieni hetki tässä. Ja puraa rauhallisesti asento. Tuu kontausasentoon. Seuraava liike on meidän ranteille. Eli täältä saisit lähteä nyt viemään vartaloa niin pitkälle kuin se tuntuu hyvältä. Ja takaisin taaksepäin. Eli viet vartaloa eteenpäin niin paljon kuin se tuntuu hyvältä. Ranteissa ei saa tuntua kovaa kipua. Semmonen mukava pieni venytys. Muutamia toistoja näin. Hyvä, lähde sitten tekemään pyörittävää liikettä. Eli piirret vähän niinku pientä ympyrää nenällä. Ja sen mukaan muokkaat sitä ympyrän laajuutta, kun se tuntuu ranteissa hyvältä. Että taas semmonen mukava pieni tuntuma. Tee vähän pienempää ympyrää sitten, jos tuntuu liian voimakkaalta. Vaiha sitten pyörimissuunta. Hyvä. Tuo kädet vielä niin, että sormet osoittaa kohti polvia. Ja tehdään sama tässä. Eli viedään ensiksi tonne taaksepäin vartaloa ja sitten eteenpäin. Ja taas haet sen oman syvyyden sieltä. Vielä yhden kerran. Ja hyvä, vaihda sitten pyörivään liikkeeseen. Ja taas se oma liikelaajuus. Tässä voi huomata, että ei ihan niin isoa ympyrää pysty piirtämään mitä edellisessä asennossa. Ja vaihda pyörimissuunta. Hyvä. Istahda jalkojen päälle, laita sormet ristiin ja pyörittele täältä vielä ranteita puolelta toiselle ja ylös, alas ja ympyrää. Hyvä. Mennään vielä kontausasentoon ja lähdetään tekemään täältä lavoille liikettä. Eli nyt saisit viedä sieltä lavat irti toisistaan ja täällä tuo lavat yhteen. Ja käsivarret pysyy ihan paikoillaan. Ne ei lähde sieltä joustamaan kyynärpäistä, vaan ainoastaan lavat liikkuu. Ja rauhallisia toistoja.
Ja viimeinen toisto. Hyvä. Tuo täältä vasen käsi oikean käden ja oikean jalan välistä tonne pitkälle. Ja voit tuoda päänkin sinne alustaan, jos se tuntuu hyvältä. Jos on liian kova venytys näin, niin jää vähän ylemmäs. Ja taas voit sulkea silmät, tunnustella kehoa ja hengitellä rauhallisesti. Jos haluat vielä tehostaa venytystä, voit nostaa toisen käden vielä tonne selän päälle. Ja lähde rauhassa purkamaan asentoa. Mennään toinen puoli. Ja pieni hetki taas tässä. Hengitellä. Ja voit tehostaa venytystä tuomalla käden sinne selän päälle, jos se tuntuu hyvältä. Ja lähde rauhassa purkamaan asentoa. Ja seuraavaksi saisit tulla sitten tonne selin makuulle. Jalkapohjat on siellä alustassa, kädet vartalon vierellä. Lähdetään tekemään lantion nostoa. Sä voit kevyesti aktivoida sieltä lantion pohjan lihakset ennen kuin lähdet nostaa lantio ylös. Ja nostetaan niin ylös, että vartalo on reisien kanssa samassa linjassa. Ja sitten palautus. Ja täällä voit rentouttaa koko vartalon. Ja taas aktivoi kevyesti lantion pohjan lihakset. Nosta lantio ilmaan. Ja palauta rauhassa. Ja vielä jatketaan. Ja voit tehdä tätäkin taas omassa tahdissa. Tee kuitenkin rauhallisin liikkein. Tarkoitus olisi antaa keholle nyt semmoista lempeätä liikettä. Tehdään vielä 2 lantion nostoa. Ja viimeinen. Hyvä. Tuo sitten kädet tonne takaraivolle. Lähdetään tekemään ihan pientä vatsarutistusta. Eli täältä lähden nostaa ylävartaloa. Ja nostat niin ylös kun saat nostettua, mitä selkäranka antaa sieltä periksi. Eli ei ole tarkoitus nyt nousta istumaan, vaan pyöristät yläselkää niin pyöreäksi kun saat pyöristetty.
ylhäällä se saa ihan vähän tuntua siellä vatsalihaksissa. Ei ole kuitenkaan tarkoitus nyt treenata niitä vatsalihaksia, vaan saada selkärankaan liikettä. Mutta samalla saadaan sieltä aktivoitua myös keskivartalon lihakset. Ja vielä 1 kerta jäljellä. Ja tuo rauhallisesti kädet vartalon vierelle. Viimeinen liike. Jalat kohti kattoa. Kädet myös. Lavat on siellä alustassa kuitenkin tukevasti. Ja alaselkä. Ja täältä siis saisit lähteä sitten rauhallisesti pudottaa vastakkaiset raajat kohti alustaa. Älä kuitenkaan pudota ihan alustaan asti, vaan kun sieltä on muutama sentti alustasta, niin palautat raajat takaisin ylös. Ja pyri laskemaan raajat yhtäaikaisesti ja myös nostamaan yhtäaikaisesti. Pyri pitämään alaselkä koko ajan siellä samassa asennossa, että se ei lähtisi sieltä nousemaan tai kauheasti notkistumaan. Jos huomaat, että jossakin kohdassa siellä alkaa tulla selkään iso kaari tai jotakin muuta kipua tai ongelmaa esiintyy sillä selässä, niin jätä liike siihen kohtaan. Eli jos huomaat, että tuossa puolessa välissä rupeaa selkä pyöristyy, niin älä viekään ihan sinne alas asti, vaan pysäytä siihen ja palauta. Ja voit ottaa tähän hengityksen mukaan. Jos se tuntuu hyvältä, voit hengittää sisään, kun lasket. Ja kun nostat raajat, voit hengittää ulos. Tehdään vielä kerta molemmille puolille. Ja vielä viimeinen. Tuo rauhallisesti jalat alustalle. Nyt voit tuoda ne ihan sinne suoraksi. Kädet voi tulla myös vartalon vierelle. Ja nyt siellä saisit rentouta koko kehon. Saat tunnustella nyt, että miltä kehossa tuntuu, kun on antanut sille ihanaa lempeätä liikettä. Keho voi tuntua rennolta ja raukealta. Anna koko kehon rentoutua päästä varpaisiin. Erityisesti hartiat on sillä rentoina ja kasvot.
pieni hetki ennen kuin lähdetään taas arjen askareisiin. Poistetaan tähän loppuun vielä stressiä kehosta ottamalla 3 syvää hengitystä ja puhalletaan aina voimakkaasti ulos. Eli nyt saisit ottaa nenän kautta keuhkot täyteen ilmaa ja puhalla suun kautta oikein voimakkaasti ulos. Ja kun puhallat ulos, niin rentouta samalla kaikki kehon lihakset. Hengitä nenän kautta sisään ja puhalla voimakkaasti ulos. Hyvä. Vielä viimeinen kerta. Ja puhalla kehosta kaikki stressi pois. Sitten saat avata silmät ja vähän sieltä herätellä kehoa. Ja nouset sieltä omalla tyylillä ylös. Voit tulla vaikka kyljen kautta. Kiitos osallistumisesta. Tämän päivän kehonhuolto oli tässä. Mukavaa päivää sinulle. Moikka!